Otetaanko Rene tähän nyt heti alkuun ja sitten katsotaan eteenpäin. Olepa hyvä. Päivällä oli mielenkiintoinen tilaisuus. Mä jouduin puhumaan ja laulamaan tuota säätä vastaan. Sato niin mauttomasti. Kyllä kai te jotakin saitte selvää sitten. Mutta haasteellista se oli hetken aikaa. Mutta nyt meillä on ihana hyvä ilma ja mulla on ollut mielessä vanhana miehenä niin muistelee menneitä. Ja mulla on ollut mielessä parikymmentä vuotta taaksepäin tilanne, jossa olin Lauri Jakkilan vuoteen ääressä, kun hän oli lähdössä tästä ajasta. Lauri sanoi mulle näin, että Rene, lupaatko varmasti tulla minun hautajaisiini laulamaan Golgatan veressä voima on? Minä sanoin, että no kyllä minä lupaan, että tulen. Ja sitten hän ojensi toisen kätensä, joka vielä vähän toimi. Hän sanoi, että no lyö kättä päälle, että varmasti tulet kanssa. Ja me löimme siinä kättä päälle, että minä hänen hautajaisiin tulen laulamaan. Mutta siitä ei mennyt sitten kuin kaksi viikkoa, kun olin Malmin siunauskappelissa hänen arkkuunsa vieressä laulamassa hänen pyytämäänsä laulua. Ja tuohan oli laulu, jota laulettiin kaikissa Via Dolorosan tilaisuuksissa. Rauno oli siellä, helpin Rauno monesti, ja minäkin sain olla siellä. Artturin juhlasali oli aina täynnä väkeä ja kun kokoukset oli kestänyt kolmekin tuntia, minä ootin levypöytäni kanssa, että tulisi nyt ihmiset jo ulos, kun ei ollut ilmastointia, se oli kuin huonosti lämmitetty sauna se juhlasali ja monta sataa ihmistä ja Lauri oli pitkän linjan puhuja ja sitten hän oli samaan kokoukseen valinnut pari muuta pitkän linjan puhujaa, niin että tilaisuus vaan kesti ja kesti. Mutta siellä oli jotakin sellaista, josta minä olen monesti ajatellut, että kyllä siellä oli Jumalan pyhä henki läsnä, vaikka hän niin erikoisella tavalla käytti Lauria ja meitä muitakin siinä, että ihmiset vaan istuvat, eivätkä lähteneet mihinkään. Ja jokaisessa tilaisuudessa laulettiin Golgatan veressä voima on. Ja ei pelkästään yhtä kertaa, vaan samassa tilaisuudessa yleensä kaksi kertaa. Ja sen laulun ajaksi yleisö pyytämättä aina nousi seisomaan, kun tätä laulua laulettiin. Kaikki tiesivät, mitä tämä laulu oli merkinnyt Laurille aikanaan. Kun Lauri roskalaatikossa asui jo vuosikausia Helsingin Hakaniemen torin laidassa. Lauri joskus kertokin mulle, että hän erityisesti tykkäsi Sunnuntai-Hesarista. Koska Sunnuntai-Hesari oli sen verran paksumpi, että kun hän kääriytyi sunnuntai-iltana siihen, niin ei paleltanut niin paljon. Eräänä iltana Lauri kävelee siellä Helsingin katua pitkin ja hänen luokseen tulee uskovaisia, jotka pyytävät hänet hengelliseen tilaisuuteen. Ja Lauri kertoo, että tulin haisevana puliukkona hengelliseen tilaisuuteen. Ainut omaisuus, mitä minulla oli puoliksi juotu lasolipullo taskussa. Ja kun lauluryhmä laulaa Golgatan veressä voima on, niin tuo Lauri, rappio alkoholisti, kävelee alttarille. Ja hänen puolestaan rukoillaan Jeesuksen nimessä julistetaan synnit anteeksi, julistetaan, pyydetään vapautusta noista kahleista. Niin siinä hetkessä tapahtui jotain semmoista, mitä tämä maailma ei pysty selittämään, koska kaikki terapiat ja kaikki hoidot oli moneen kertaan käyty. Ja tuossa hetkessä Jeesuksen nimessä ja veressä tapahtui tuon rukouksen kautta tapahtui jotain ihmeellistä. Laurista tuli uusi luomus ja hän oli 20 vuotta yli elävä todiste siitä, että Golgatan veressä on vielä voima tänäkin päivänä. Golgatan veressä
sä voima on. Voima niin siunattu verraton, pyhässä veressä Jeesuksen. Voima on suuri ja ihmeellinen, Golgatan veressä voima on. Voima niin siunattu veressä. Veri voi puhdistaa syntisen, veri voi uudistaa jokaisen. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Veri voi puhdistaa syntisen. Veri voi uudistaa jokaisen. Väsyneen sielu nyt tulla saa. Sairaat ja heikon hän parantaa. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Karitsan häihin jo kutsu soi. Karitsan hän kohta Jeesus, kiitos verestäsi, kiitos nimestäsi, kiitos siitä arvovallasta, jonka olet meille antanut, meille pienille ihmisille, sinä suuri Jeesus. Kiitos, että olet täällä tänä iltana henkesi läsnäolon kautta. Kiitos Herra, että siunaat Jormon saarnan. Kiitos, että siunaat tämän koko illan. Kiitos, että siunaat Eilaa. Kiitos, että olet meidän keskellämme, Herra, lupauksesi mukaan. Jeesuksen nimessä me saamme ylistää täällä Isä sinua. Kiitos siitä. Olkaa hyvä ja istukaa. Karitsan häihin jo kutsu soi. Karitsan häät kohta alkaa voi. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Karitsan häihin jo kutsu soi. Monesti laulamme tätä viimeistä säkeistöä oikein kaikki yhdessä ja niin kuin nyt koko laulu, mutta monika ei varmasti sen enempää ajattele, mitä tässä lauletaan. Tätä tulee vähän semmoinen tilanne niin kuin Kandakeen hoviherralle, kun Filippus kohtasi hänet siellä Gaasan tiellä, niin hän luki siellä Jesajan kirjaa ja Filippus kysyi, että ymmärrätkö mitä luet? Niin hoviherra sanoi, että en minä ymmärrä, kun ei ole ketään selittäjä. Karitsan häät alkavat välittömästi minun ymmärrykseni mukaan, kun ylöstempaus on tapahtunut. Jeesus tulee hakemaan omansa pois. Alkaa 7 vuotta kestävät karitsan häät, jolloin täällä ajassa on silloin hyvin vaikeat ajat.
Antikristus on saanut vallan. Ja minä tuossa jo päivällä sanoin, että se suuri herätys alkaa viimeistään silloin seuraavana päivänä heti, kun ylöstempaus on tapahtunut. Ja minä uskon, että Jeesus voi tulla periaatteessa hakemaan meidät vaikkapa tämän tilaisuuden aikana, koska tahansa, koska ajan merkit ovat niin järkyttävästi toteutuneet, mitä Raamattu puhuu, niin monella eri tavalla, kaikilla tavoilla. Kaikki Raamatun tutkijat ovat sitä mieltä, ketkä uskovat Raamattuun, niin kuin se on kirjoitettu, että ylöstempaus voi tapahtua minä hetkenä tahansa. Aikoinaan oli julisteita. Katsoin noissa lyhtypylväissä ja puhelinpylväissä. Jeesus tulee pian, oletko valmis? Enää ei niitä julisteita ole, enää tästä ei puhuta, mutta minä laulan tänään. Kaksi miestä jossain raataa pellollaan. Kaksi miestä kyntää maata aurallaan. Toinen heistä uskoo taivaan Jumalaan. Toinen välitä ei pelastuksestaan. Silmän räpäys ja ylöstemmattiin. Toinen miehistä, toinen jätettiin. Kaksi naista jossain maailman äärillä. Jauhaa jyviänsä käsikivillään. Kaksi äitiä vaan toinen heistä on. Uskova ja toinen aivan suruton. Silmän räpäys ja ylöstemmattiin. Toinen äideistä vaan toinen jätettiin. Kaksi ihmislasta lepää vuoteellaan. Toinen heistä nukkuu unta rauhaisaa. Herran siunaukseen on hän nukkunut. Toinen kurjuutan on vielä kironnut. Silmän räpäys ja ylöstemmattiin. Toinen nukkujista toinen jätettiin. Jatkuu elämä ja pauhaa kansat maan. Seuraa sodat, rutot, taudit, kauheat. Etsii kansakunnat sanaa Jumalan. Mutta myöhäistä on enää katua. Silmän räpäys ja ovi suljettiin. Ovi, jonka ohi usein kuljettiin. Antti Sainio antoi minulle tämän laulun 80-luvulla ja lauloin tätä monta vuotta ja tämä tuli levyllekin. Ja sitten tämä laulu jäi unholaan 30 vuodeksi. 30 vuotta en laulanut tätä, en kuullut tästä laulusta, en muistanut tätä laulua. Ja nyt puolisen vuotta sitten koin selvästi Pyhä Henki alkoi muistuttamaan minua, että nyt on aika ottaa tämä laulu esille. Ja tämä on vakava laulu. Tämä on muuten oikeastaan suoraan Raamatun tekstejä. Toinen otettiin, toinen jätettiin. Yhtäkkiä. Raamattu sanoo, kuin varas yöllä Jeesus tulee. Olemmeko valmiita? Rukoillaan tänä iltana, että meillä kaikilla olisi matkapuku kunnossa, niin että pääsemme ylös siinä hetkessä, kun yhtäkkiä Jeesus tulee. Efesoksen seurakunnalle sanottiin siellä, Jeesus sanoo siellä ilmestyskirjassa, että kaikki muut asiat oli hyvin,
mutta yksi minulla on sinua vastaan. Se, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Raamatun tutkijat ovat sitä mieltä, että tässä tarkoitetaan nimenomaan aktiivista Jeesuksen paluun odotusta. Se oli jäänyt pois seurakunnalta. Ja minusta tuntuu, että se on jäänyt meiltäkin pois. Aktiivinen Jeesuksen paluun odotus. Siitä puhuminen, siihen eläminen ei kuulu enää. 70-luvulla puhuttiin paljon Jeesuksen paluusta. Oikein Raamattu tunti sarjoja. Muistan, kun Vilho Rantasta kävin kuuntelemassa vapaakirkollista julistajaa Joensuun vapaakirkossa. Hän puhui siitä, että yhtäkkiä toinen otetaan, toinen jätetään. Ilmestyskirja 13. luku 16-17 jae, hän siterasi sitä ja puhui, että raha menettää merkityksensä. Päivällä jo puhuin tästä sanoin, että raha ei enää, rahaa et voi käyttää. Täytyy ottaa merkki, antikristuksen merkki käteen tai otsaan, kun alkaa nämä ajat. Jeesus niissä vaiheissa jossain hakee omansa pois ja alkaa vaivan aika. Nyt meillä Ruotsissa ei käteistä enää käytetä, kun ihan joissakin ruokakaupoissa vielä käy huoltoasemilla. Mutta et missään muualla. Et voi käyttää rahaa hotellissa, et voi käyttää rahaa, vaikka sulla olisi matkalaukullinen rahaa, kun tulet Ruotsiin. Et pääse hotelliin, et voi maksaa bussissa, et voi sairaalassa, et voi missään oikein maksaa. Enempi ja enempi tulee lappuja, olemme käteisvapaita. Täytyy olla kortti. Ja nyt tuhannet. Kymmenet tuhannet ruotsalaiset on ottanut käteensä sen mikrosirun. Se laitetaan tuonne ihon alle. Se on pieni toimitus vaan, kestää 15 minuuttia. Se laitetaan tuonne ja sitten on kaikki turvallista. Ei voida varastaa enää luottotietoja niin kuin kortista. Se on turvallista. Mutta se on se vaihe, jossa minä uskon, ollaan näissä tilanteissa, joissa alkaa olla viimeiset hetket meillä uskovillakin valmistautua ylöstempausta varten. Toinen otetaan, toinen jätetään. En tiedä, miksi minun piti tässä taas tämmöistä puhua, mutta joka tapauksessa minä uskon, että pian on se hetki, jolloin täältä lähdemme. Joka tapauksessa meistä jokainen on keskellä katovaisuutta. Sun sielusi kuolematon, et voi enää tietäsi muuttaa, kun ikuisuus alkanut on. Sä saavutat viimeisen rajan, sen ylitse sielusi käy. Jos tuhlasit annetun ajan, sua kerran ei taivaassa näy. Sä kuljet joukossa muiden, suru heille lie tuntematon, vaan takana nauravaisuiden, sydän itkevä heilläkin on. Sä keväksi elämäs luulet, et huumasta luopua vois, mut hetkessä syksyiset tuulet sun valheesi puhaltaa pois. Sun eteenpäin jatkuva matka ei eiliseen palata suu, vain hetkisen polkuas jatkat, sut ikuisuus perille tuu. Mut keskellä katovaisuuden oot ystäväin kuolematon, kun saavutat ajattomuuden, niin missä sun sielusi on? Niin keskellä katovaisuuden oot ystäväin kuolematon, kun saavutat ajattomuuden, niin missä sun sielusi on? Mä tuossa jo edellisessä tilaisuudessa lauloin hyvin paljon ja minä ajattelin, minä annan nyt tästä Jormalle ja Eilalle tästä eteenpäin, mutta noita levyjä, kiitos, että otitte jo niin paljon näitä. Minä olen kutsunut näitä semmoisiksi suolapaloiksi. Suolapaloja. Suolaisia voileipiä. Ne maistuu, kun on nälkä.
Ja tällainen levy on hyvä antaa sellaisille ystäville, sellaisille ihmisille, jotka ei vielä tunne Jeesusta. Nämä ei ole ylistyslauluja. Ylistyslauluthan on minulle, meille, ja niillä on oma paikkansa. Mutta sitten, miten me saavutamme nuo ihmiset tuolla ulkopuolella, jotka ei tiedä meidän ylistyksestä höykäsen pölähdystä, eikä tiedä oikein tänä päivänä enää muistakaan kristillisistä asioista. Kaikki muu tulvii tähän maahan, ja niihin mennään täysillä. Ristit poistetaan kirkoista, ettei loukata muslimeja. Erässä suuressa helluntai-seurakunnassa peitettiin takaseinä, jossa oli risti mustalla kankaalla, että nuorten värivalot paremmin näkyvät. Järkyttävä aika. Sen takia minä laulan rististä ensi viikon vaihteessa New Mexicossa. The Old Rugged Cross on minun suosikkilaulu. Tahdon rakastaa ristiä vaan, kunnes kruunuun sen vaihtaan mä saan. Me mielellään uskovasti otetaan kruunu täällä jo, mutta no way! Risti on täällä. Joka päivä ristiään ja seuraa minua, kiellä itseään. Ei voi olla minun opetuslapseni, sanoo Jeesus. Ja se sana on edelleen pitää paikkansa. Ei ole mitään oikotietä. Tämä on ristin tie. Halo? Amen. Hyvä, kun olette mukaan. Mutta kruunu odottaa. Kuihtumaton seppele odottaa. Ja sillä aikaa, kun me odotamme sitä suurta herätystä, niin me voimme voittaa muuten sielun. Minä olen ainakin päättänyt näin. Yksi kerrallaan poimitaan niitä, ettei käy niin kuin sille joensuulaiselle miehelle, joka 30 vuotta odotti herätystä. Hän oli ihan varma, että herätys tulee ja Jumala käyttää häntä voimakkaasti siinä herätyksessä sitten. Ja 30 vuotta hän odotti. Ei tehnyt mitään muuta kuin odotti. Ja hän kuoli, niin. Ei tullut herätystä ja työt jäi tekemättä, kaikki jäi tekemättä. Sitä suurta herätystä odotellessa me voimme voittaa yksitellen sieluja. Aikoinaan Tukholmassa, kun Philadelphia-seurakunta oli kasvanut niin, että siellä on 5000 istumapaikkaa keskellä Tukholmaa. Kirkko oli täynnä väkeä. Legendaariselta pastorilta Leevi Petrukselta kysyttiin, mistä nämä kaikki ihmiset ovat tulleet. Leevi Petrus sanoi, ne ovat kaikki käsin poimittuja hedelmiä. Ne on kaikki voitettu yksitellen Jeesukseen. Tässä on apuväline. Ottakaa näitä levyjä lähtiessä, se on please minun pyyntöni. 5 levyä, 60 euroa, 10 levyn paketti, 100 euroa, saat ottaa tilisiirrulla. Yhdenkin voit ostaa, se on 20. Tämä on ihan uusi levy nyt. Koko kesä on tehty tätä 3 eri studiossa, kaikki Suomen huippumuusikot taustalla mulla. Niin tämän voi antaa kelle vaan. Ja sitten kun kannen avaa, niin täällä on printattu tämä syntisen rukous. Ja kun rukoilen tämän annat naapurin Liisalle ja jäät rukoilematta, Herra pelasta Liisa. Niin kuin minä näen jo, kuulen sielun silmillä korvilla, että Liisa soittaa, että parin viikon päästä nyt se askel on otettu. Minä jätin elämäni Jeesukselle. Näin voi tapahtua. Halleluja. Niin ottakaa näitä ja ollaan rukouksen hengessä tässä ja jatketaan tästä. In the name of Jesus. Amen. Ja armoitusta. Ja haluamme tänä iltana käyttää näitä niin sanottuja Jumalan sanomattomia sanoja puhuaksemme sinulle. Siitä elämästä, joka on Jeesuksessa Kristuksessa, siitä mitä sinä voit kohdata tänään tässä tilaisuudessa. Ja ennen kuin minä jatkan pitämällä, niin annan vaimolleni tilaisuuden kertoa hänen kokemuksiaan, mitä hän haluaa meille sitten sanoakaan. Sillä tavalla olepa hyvä, Eli. Niin,
Hyvää iltaa teille kaikille ja todella ilo olla täällä teidän kaikkien kanssa. Minä en tässä paljon aikaa käytä, sanon vain ihan lyhyen kommentin omista ajatuksistani tuossa varsinkin kun veli Rene toi noita ajatuksiaan, jotka todella olivat terveisiä taivaasta, Jumalan sydämeltä, kuinka hän muistuttaa meitä siitä, että Jeesuksen tulo on lähellä. Ja sanoisin tähän jatkoksi, että se on valtava asia, että me emme ole sarjatuotantoa. Emme todellakaan. Jumalalla on yksilöitä, joita hän käyttää. Ja me olemme niitä yksilöitä kaikki tässäkin huoneessa. Ja kun ajattelen vuosia taaksepäin, niin pakostakin tulee mieleeni, että silloinkin, kun me olimme lähdössä ensimmäistä kertaa Jumalan elopellolle, aivan niin kuin sanotaan, täysiaikaisesti, niin tuskin kukaan ihminen olisi valinnut juuri meitä. Mutta Jumala kuitenkin antoi suoranaisen käskyn, jota me päätimme toteuttaa. Ja se olisi ollut valtava tappio meille itsellemme, ellemme me olisi ottaneet vastaan sitä kutsua, minkä Herra meille antoi. Me olisimme varmasti ehkä pärjänneet hyvin tässä ajassa, mutta ne sielut tuolla toisella puolen maapalloa meidän osaltamme olisi jääneet saavuttamatta. Kyllä Jumalalla olisi varmasti ollut varaa laittaa sinne jokin tai jotkut toisetkin, mutta meille ne siunaukset, jotka Jumala oli varannut, ne olisivat jääneet meitä saamatta. Sanon tämän vain sen tähden, että jos sinä koet uskovana ihmisenä täällä tänä iltana sitä, että sinunkin tulisi jollakin tavalla edistää Jeesuksen toista tulemista, joka on aivan oven edessä, niin älä tuhlaa yhtään hetkeä. Meillä ei ole siihen varaa. Ja kaikilla meillä on kykyjä tehdä jotakin. Aivan varmasti. Minäkin aikoinani oletin, että minä en voi tehdä, enkä minä osaa tehdä mitään siellä lähetyskentällä. Mutta kyllä Jumala järjesti minulle niin paljon tekemistä, että esimerkiksi se alue, mitä minä kaikista eniten murehdin, se soittaminen ja laulaminen, jota minä ajattelin, että minun täytyisi ainakin osata, ja olisi tietenkin hyvä ollut, jos olisin pystynyt. Mutta Jumala oli antanut erilaisia avuja, ja Jumalan maailmassa ei ole köyhyyttä siinä mielessä, etteikö kaikille olisi töitä. Aivan kaikille. Minä huomasin heti, että hyvänen aika, minä voin ainakin näitä tämän samanikäisiä naisia opettaa lukemaan. Ja monia muita käytännön töitä. Enkä minä oikeastaan sitten ehtinytkään laulamaan ja soittamaan. Siellä oli Jumala valinnut ja varannut niitä, joilla oli tämä kyky. Ja niin kuin sanoin, niin työttömyyttä
että ei Jumalan maailmassa ole. Hän vain odottaa sitä, että me ottaisimme sen osan, jonka hän on meille uskonut. Jääköön nämä muutamat sanat meidän kaikkien mieleemme siitä, että kannattaa olla aina innokas Herran työssä. Jumala maksaa palkan korkoineen. Se on aivan varma. Siunausta. Enpä sitä hyvää iltaa enää toivotakaan, kun se on tullut jo toivotettua. Ja jollakin tavalla tuo mikrofoni meinaa, tai täällä joku kiertää hiveneen. Niin kuin olen sanonut ja eilen viimeksi tuossa evankeliumin talolla sellaisen hivenen, minulle jälleen tullut uusia lentäviä lauseita, niin minulla on tämä uusi, aivan uusi tällainen laptoppi, eli kannettava tietokone, ja mä yritän nyt löytää sen kohdan, että missähän tämän illan saarna mahtaa sitten olla. Ja niin kuin se meni eilenkin jo, tämä on värinäytöllinen. Ja minulla on joskus nämä näyttökoodien värit hivenen sekaisin, niin kuin eilen kyllä meni hivenen niin, että missä se saarna meneekö. Tällä sivulla on 6 saarnaa. Niin tästä onkin vähän näiden värien kanssa sellainen asia, että itsekään aina tietää, missä se on sillä tavalla kuin haluaisi sen olevan. Tämä on sarjasta saarnojani, jota olen saarnannut. Pääotsikko näillä saarnoilla on ollut sateen kohina. Ja näistä olen puhunut muutaman kerran eri puolilla, eri tavoilla. Tänään olemme täällä tässä Toivon festivaalin viimeisessä juhlatilaisuudessa. Ja olen aivan varma siitä, että Jumala antaa sanoja, jotka ovat hänen sanojaan. Hän antaa sanoja sinun sydämelle ihmisen kautta. Sinä kuulet niitä, mutta sinä voit myöskin lukea niitä Jumalan sanasta. Ja tähän luen vain aluksi ikään kuin lähtökohdaksi tämän ensimmäisen kuningasten kirjan 18. luvun viimeisimpiä jakeita, eli 41. luvun loppuun 46. Ja tässä on tärkeitä asioita tämän saarnan pohjalta, että kuulet niitä nyt oikealla tavalla ja painotan joitakin asioita, joita olette kuulleet ennenkin. Elia sanoi Ahabille, nouse syö ja juo, sillä sateen kohina kuuluu. Nouskaamme ylös ja rukoillaan, mitä sadetta Jumala haluaa kohistaa meidän sieluumme ja henkeemme tänään. Isä Jeesuksen nimessä me kiitämme tästä illasta sinua uudelleen. Haluamme ylistää sinua kaikkivaltias Jumala Jeesuksesta Kristuksesta meidän vapahtajastamme. Kiitämme siitä, että saamme olla täällä pyhän hengen virvoittavan ja väkevän voiman alla. Kiitos siitä, Herra, että tähän iltaan sinä lataat kaiken sen siunauksen, mitä me yksilöinä tarvitsemme. Kiitos siitä, että vuodatat henkeäsi ja saamme olla voitelusi ja henkesi alla. Herra, vaikuta tänä iltana se tahtominen ja tekeminen, jonka sinä näet meille hyväksi antaa ja tehdä. Kiitos siitä, että täällä parannutaan, täällä pelastutaan. Kiitos, että täällä täytytään pyhällä hengellä tänä iltana. Kiitos, että täällä lataudutaan sillä uudella voimalla, jota tarvitaan huomisen päivän maailmaan, mikä on meidän maanantai ja arki. Kiitos Jeesus siitä, että vapautat pyhän hengen meihin niin, että voimme lähteä sinun palvelijoina palvelemaan tätä Suomen maata ja tämän maan rajojen ulkopuolelle. Anna Herra meille voimaa tähän kaupunkiin Turkuun. Anna meille voimaa pyhässä hengessä olla niitä, jotka voittavat tämän kaupungin. Kiitos Jeesus siitä, että olemme yhdessä saaneet kokoontua. Ja kiitos, että saamme viedä yhdessä sinun kirkkautesi sanoman näiden ihmisten tietoisuuteen, jotka asuvat meidän kotikaupungissamme Turussa. Ja siunaa Herra koko Suomea. Anna siunaus
tähän maahan. Anna Herra tulla sitä aikakautta ja tilannetta, jolloin me poimitaan ikään kuin käsin poimittuina niitä hedelmiä, jotka tuolla kulkevat omia aikojaan, tietämättä sitä, heidänkin edestään on ristillä kuoltu. Jeesus, sinun nimessäsi, aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Oli merkillinen asia tuossa, minkä tämä Elia sanoi kuningas Ahabille. Sateen kohina kuuluu. Ja yleensä, ystävät, se on näin. Jumala puhuu meidän henkeemme. Tämä on ensimmäinen paikka, mihin Jumala puhuu, on sinun henkesi, sinun sisäinen maailmasi, jonka hän haluaa itselleen saavuttaa valtaistuin paikkana. Josta hän hallitsee elämää, josta hän käyttää elämää oman valtakuntansa eteenpäin menemiseksi. Siihen tarvitaan sateenkohinan kuuleminen, että sinä kuulet, mitä Jumala puhuukaan. Mitä hän sinun valitukseesi vastaa, mitä hän sinun sydämellesi haluaa antaa. Sillä hän puhuu sinulle uskon, toivon ja armon sanoja aivan varmasti. Antaa sinulle sisäistä rohkeutta, kehoittaa sinua, kehoittaa minua lähtemään eteenpäin. Sateen kohina kuuluu. Se tarkoittaa sitä, että sinä kuulet henkilökohtaisesti Jumalasi puhuvan sinulle, antavan sinulle ohjeita. Se on tärkeää, koska olen pannut merkille tällaisen asian. Ne ihmiset aina, kuuntele tarkkaan, aina ne ihmiset, joille Jumala on jonkin asian puhunut sisäiseen maailmaan. He ovat pystyneet sen elämänsä aikana esiin tuomaan. He ovat näyttäneet sen, että Jumala oli puhunut heille, heidän hedelmänsä ovat sen esiin kantajia. Se on tärkeää, että sinä kuulet omalle kohdalle, mitä Jumala puhuu sinulle tänään. Ja nyt tuo sateen kohina kuului. Eliahan eli tilanteessa, minä vielä vähän pohjustan tätä, Eliahan eli tilanteessa, jonka hän oli toisaalta myöskin valmistanut ja minkä hän oli aikaan saanut. Hänhän oli sulkenut taivaan. Hän oli Jumalan tahdosta, Jumalan käskystä sulkenut taivaan. Tänä päivänä kun täällä Rene lauloi, niin täällä oli niin kova koina niin, että Rene sai panna parastaa laulussa, kun taivas rummutti tuota kattoa. Hän oli sulkenut taivaan. Joku ajattelee, että se on valtava hieno asia, kun taivas lyötiin kiinni ja ei veden tippaa näy missään. Mutta kun 3,5 vuotta menee merkillistä aikaa, ettei sada laisinkaan, ihmiset alkavat tulemaan tätä Jumalan miestäkin varmasti vastaan monella tapaa. He alkoivat näkemään omissa perheissään, lastensa keskellä, ruoansaannissa, kaikessa valtavia ongelmia. Yksi mies sulkee taivaan. Pitää sen kiinni 3,5 vuotta. Joskus me ajattelemme, hei, vau, wow, valtava asia. Niinhän se olikin. Se oli aivan valtava asia. Sulkea taivas Jumalan käskystä. Mutta samalla kertaa oppia näkemään, että tämä ei vaikuta vain minun elämään yksistään, vaan se vaikuttaa kaikkien elämään. Ensinnä Jumala kyllä huolehti palvelijastaan siellä Keritin purolla niin kauan kuin purossa oli vettä. Ja lopulta sekin kuivasi, mutta Jumalalla on noita elämän vaihtoehtoja olemassa. Hän pystyy tekemään ihmeitä ilman määrää. Tunnustekojen määrää Jumalalle ei olekaan sellaista, että lähän se loppui. Vaan hän otti sieltä Sarpatin lesken, hänen vähät jauhot ja öljyn. Ja niin sitä siellä elettiin. Mutta mielenkiintoinen on tämä paikka, nyt kun luemme tämän eteenpäin. Siis hän kuuli sateen kohinan jo ennen kuin hän on alkanut sitä Jumalan kanssa uutta neuvottelua taivaan avaamisesta. Nouse, syö ja juo, sillä sateen kohina kuuluu. Niin Ahab nousi syömään ja juomaan, mutta Elia nousi Karmelin huipulle, kumartui maahan ja painoi kasvonsa polviensa väliin.
ja sanoi palvelijallensa, nouse katso merelle päin. Tämä nousi ja katsoi, mutta sanoi, ei näy mitään. Hän sanoi, mene takaisin, näin 7 kertaa. 7. kerralla palvelija sanoi, katso pieni pilvi, miehen kämmenen kokoinen nousee merestä. Niin Elia sanoi, nouse ja sano Ahabille, valjasta ja lähde alas, ettei sade sinua pidättäisi. On hyvin tärkeää meille tämän päivän ihmisille, olitpa sinä missä asemassa tahansa Jumalan palvelemisessa, millaista titteliä tahansa kantamassa, että sinä ja minä pystymme kuuntelemaan, mitä Jumalan kohinassa on. Millaisia näköaloja siellä on, mitä Jumala haluaa meidän tekevän, kuinka toimivan. Koska siitä riippuu paljon, kutka seurakuntaa johtavat. Millainen kyky heillä on kuulla Jumalan ääntä? Millainen kyky heillä on saada Jumalan maailmasta impulssi ja innovaatio omaan sydämeensä henkeen? Mitä pitää tehdä? Se on tärkeää, että sinä kuulet sen kohinan. Jollet sinä sitä kuule, sinä et pysty johtamaan kovinkaan pitkälle seurakuntaa, joka pitää päästä menemään eteenpäin. Sinä Jumalan palvelijana tarvitset kohinan kuulemisen äänen itse ensi kaikkea. Ja sen Jumala haluaa antaa, koska hän haluaa viedä tätä joukkoa, joka täällä on, koko Suomen maassa, viedä eteenpäin ikään kuin taisteluun varustautuneena. Jumala haluaa pukea meidät uudelleen jumalalliseen koko sota-asuun, jossa me näemme hänen läsnäolonsa, hänen tunnustekonsa, hänen voimansa, hänen ohjauksensa. Jos tänään katselemme jopa laulujamme, niin tuntuu niin, että näitä vain ihmiset riipustelevat kaikella tavalla. Sommitellaan näitä niin sanottuja biisejä vain, joissa ei ole minkäänlaista tehoa enää ihmisten maailmaan. Koska niistä puuttuu henki. Niissä ei vain ole sitä jotakin, joka pitää olla. Moni on menettänyt sen jonkin, joka pitäisi olla kaikissa. Sillä Jumala on Jumala. Ja hän käyttää astioitaan omassa huoneessaan niin kuin hän tahtoo. Halleluja. Hän haluaa käyttää sinua ja minua ja meitä kaikkia. Hän ei katso niinkään pärstä lukemaan. Jos hän tätä katsoisi viimeksi, pani sen tuonne sivuun ja sanoisi, että ei kelpaa enää. On jo mennyt pois muodista aika pahasti. Mutta kiitos Jumalalle siitä, että hänellä on tarkoitus sinun ja minun elämälle. Mitä tuo Elia oikein teki? Mä olen sen verran kankea mies, mutta osaan minäkin polville mennä. Hän teki jotain tällaista, mutta hän kumartuu kumartumistaan syvemmälle, niin että Raamattu sanoo, että hänen päänsä oli hänen polviensa välissä. Se on pitkälle painettu pää alaspäin, ettei näy hänenkään silmiinsä ympärillä olevaa ongelmaa, kuivuutta, kurjuutta, josta häntäkin oli varmasti syytetty. Hän halusi keskittää koko elämänsä hengen siihen, että Jumala vielä kerran antaa ne sisäiseen maailmaan ne sanat rukouksen voimaan. Taivas aukene, pilvet palatkaa, sade langetkoon maahan. Olisin halunnut olla tuossa vierellä kuulemassa, mitenkä, sanoiko Elia niitä kuinka paljon ääneen. Millä tavalla hän sitten tuon asian Jumalalle sanoi? Mitä hän sanoi? Mutta sen me tiedämme, että Jaakobin kirjeessä on meille kirjoitettu, Elia rukoili rukoilemalla. Rukoilemalla rukoileminen. Hän pystyi pitämään Jumalan hengen viitasta kiinni ja hän sai vastaan ottaa koko kansakuntana sateen uudelleen maan päälle. Kiitos Jumalalle siitä, että me pystymme tänä päivänä vielä voittamaan sieluja Suomessakin ja tässä maassa. Nyt tämä on tämä alku tähän saarnaan puhuttu. Ja sitten itse saarnaan. Sateen kohina. Jeesus, hänkin erään kerran Johanneksen evankeliumin 7. luvussa jakeista 37-39 hän sanoo hänkin eräänä juhlan suurena viimeisenä päivänä. Jos joku janoaa,
Tiedätkö mitä? Kun Jeesus huusi tuon huutonsa siellä temppelialueella, se kimpoili kiviseinistä ja kivisistä lattioista siellä, jos joku hajanoa, tulkoon minun tyköni ja juokoon. Halleluja. Mikä kutsu se oli? Hän oli seurannut siellä kansanjoukkoa ties kuinka kauan noina juhlapäivinä ja nähnyt sen sydämessä olevan janon. Se sydämen jano on meissä niin suuri tänä päivänä, että se ei pienillä rukouksilla enää yksistään katoa meistä pois. Ei edes kaikenlaisilla parantumisilla, mitä olen nähnyt tapahtuvan tämän kesän aikana, se ei vielä muuta kokonaistilannetta. Vaan se lähtee, että Jumalan henki pääsee meidän sydämiimme. Että Jumalan henki pääsee koskettelemaan meidän sisäistä olemusta ja muuttamaan sen niin, että me herkistymme kuulemaan, mitä Jumala puhuu. Kun sinä avaat hänen sanansa, siinä on hänen puhettaan sinulle. Ja sieltä löytyy kohtia yhtäkkiä, jotka ikään kuin Jumalan hengen valossa vain avautuvat sinulle ja sinä olet ällistynyt. Hei! En ole koskaan ymmärtänyt tämän jakeen salaisuutta, ja nyt yhtäkkiä se vain avautui sinulle. Asettaudutaan Jumalan kasvojen eteen oikealla tavalla. Tullaan hänen kasvojensa eteen sydämen varmuudella. Jumala kuulee minua. Hän auttaa minua. Hän kohtaa minua ja hän muuttaa minun elämäni olotilaa. Tämän kaupungin olotilan, meidän olotilamme hän luo uudeksi, koska hän halajaa tehdä uutta meidän elämään. Hän halajaa antaa itsestään lahjaa meidän elämään. Häntä kiinnostaa se, koska me olemme hänen omaisuus, että hänen omaisuutensa ja hänen voimansa karttuisi astioissa, joita me olemme. Saviastioita ja mielellämme me laulamme niistä särkyneistä astioista hyvinkin pitkään. Mutta tiedätkö mitä? Loppujen lopuksi tulee sellainen tilanne, ehyitä astioita Jumala vain pystyy käyttämään. Jos on vain aina vain rikki ja särkynyt, kyllä niitä on koottu ja kasattu ja uudelleen saatu aloittaa heidän kanssaan. Mutta on paljon ihmisiä, joita Jumala voisi käyttää sinua juuri siltä paikalta, missä olet nyt. Ei muuta kuin ottaa ikään kuin askeleita oikeaan suuntaan, lähteä seuraamaan uskossa sitä, että Jumala antaa minulle. Eikä odottaa niinkään enkelten piirileikkiä jossain ympärillä tai tuulen tulemista sinun yllesi, vaan tuntea Jumalan sisäinen mahti itsessäsi. Se on pitänyt meidän tiellä. Evankeliumin tiellä vuodesta 68 Jumalan sisäinen voima. Tuo iankaikkisen äänen kuuleminen on ollut meidän elämällemme A ja O. Että olemme tunteneet Danielin kirjan neljännen miehen mahdin oman elämämme keskellä niissä ongelmissa, missä mekin kaksi ihmistä olemme eläneet. Ei kaikki elämämme päivät olleet aivan yhtä hyviä. Siellä on ollut kuivuutta ja siellä on ollut huonoja tilanteita. Mutta tuo Jumala, jota lähdimme palvelemaan, jonka seuraan saimme tulla, hän vei meidän elämämme voitolle. Ja tänä päivänä voin saarnata voitollisesta lähtökohdasta. Kristus minussa, kirkkauden toivo. Hän on se, joka on elämämme suurin pääoma. Hän on se, joka vaikuttaa meihin tahtomisen ja tekemisen. Hän on edelleen sinun kohdallesi juuri tätä pääomaa hän haluaa tarjota. Sinä voit sen löytää. Sinä voit olla Elian tavoin hänen kasvojensa edessä. Painaa oma pääsi niiden omien polviesi väliin. Sulkea ulkopuolelle se surkeus, minkä keskellä ehkä elät nyt. Ne kaikki huonot tilanteet, sairaudet, synnit. Ja hiljentyä siihen, niin yhtäkkiä sinä huomaat tämän sisäinen vastaanotin, mikä minulla on. Se pystyy kuulemaan Jumalan ääntä. Ja sinä ällistyt suorastaan siitä, että Jumala puhuu minulle. Taivas puhuu minun elämään. Hän antaa sanoja minun sydämelle. Halleluja. Kyllä se tästä lähtee. Sitten. Siinä tuli sellainen tilanne, mikä useimmin tulee meille ihmisinä.
mehän olemme monta kertaa sellaisessa seurassa, ehkä liiankin pitkään, seurassa, jossa sanotaan, että ei näy mitään, eikä kuulu senkään vertaa. Ei oikeastaan kuulu muuta kuin huonoja uutisia left and right and center, niitä vain kuuluu. Mutta ei näy mitään. Ja jos joku sanoo jotain, niin sitä sitten savolaisittain sopii epäillä tuota, että miten se on. Näinhän hän oli tämä Elian palvelijakin. Mistä hän oli sen palvelijan saanut, kuinka pitkään se oli ollut Elian seurassa, mutta nyt se oli kuitenkin siinä. Toinen tämä palvelija oli nähnyt vain kans kuivuutta ja ehkä kärsinyt itsekin siitä. Yhtäkkiä Elia panee hänet ikään kuin töihin. Yhtäkkiä tällä palvelijalla on merkillinen tehtävä mennä katselemaan merelle päin. Ei hän osannut ajatella, että mitä sieltä pitäisikään näkyä. Ja hän tekee tämän muutaman kerran. Ja kun hän tulee, niin hänellä oli tämä vastaus. Ehkä Elia oli siellä taaempana, hän ei nähnyt itse merelle, eikä hän halunnut edes katsoakaan. Se oli hänen palvelijansa tehtävä nähdä, mitä sieltä tulemaan pitää. Ei näy mitään. Yleensä meillä ihmisillä on tapana lyöttäytyä toistemme seuraan, jotka ovat pessimistisiä, epäuskoisia. Ja yleisesti me puhumme toinen toisillemme epäuskoa ja tunnustamme sitä hyvin pitkään oman elämämme kohdalla. Sä olet varmasti huomannut omassa elämässä, että aika useasti tulee niitä epäuskon lausuntoja suusta. Ja hyvin nopeasti jalat kiiruhtavat aivan väärään suuntaan, kuin siihen, että minä menisin Kristuksen tykö sen lääkekaapin sijasta. Tässä täytyisi heittäytyä aivan valtavalla tavalla Jumalaan Jeesuksessa Kristuksessa. Luottaa siihen, että Pyhän Hengen kautta minut otetaan vastaan, eikä minä putoa minkään verkottomaan tilaan ja mene aina vain alaspäin. Vaan siellä on kädet, jotka kannattavat minua ja pitävät minut ylhäällä. Ja vievät minut voittosaattoiseen Kristuselämään. Niin, että voin olla toisillekin osoittamassa, hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisessa. Me olemme muuten paraa aikaa vaimoni kanssa menossa tuossa kuorma-autoasiassa Papua uuteen Kineaan voittosaatossa. Halleluja! Me tiedämme sen, että joka puhuu loppuun, minä puhun loskossa, sen kaikki autorahat ovat minun tietoni mukaan silloin tullut, minkä minä silloin tulen tietämään. Minä en näe sitä, mutta minä puhun siitä uskossa, ja se on meille tuleva. Halleluja! Olette hommanneet uuteen Kineaan suurteltan. Kiitos Jumalalle siitä, että teistä löytyy vielä niitä ihmisiä, jotka olette tuossakin teltan kuljetuksessa mukana. Niin, että 2020 tammikuun 6. päivänä Nipa-nimisessä paikassa tuo suurteltta pystytetään ja me odotamme sinne 30 000 plus ihmistä. Se on sellainen meidän tavoite nyt. Tiedämme, että telttamme on jo liian pieni. Mutta mitä me olemme kuulleet Jumalalta? Nämä ovat juuri olleet meidän elämällemme Jumalalta kuultuja asioita ja me ovat toteuttaneet itse itsensä, kun olemme alenneet niistä puhumaan teille, jotka olette lähteneet mukaan. Älä linnoittaudu sellaisten ihmisten kanssa, jotka ovat epäuskoisia, vaan pyri lähelle uskon henkisiä ihmisiä, koska heillä on voimansa Jumalassa. Heidän voimansa on Jumala. Ja he tuntevat Jumalaa. Ja mikä enemmän, Jumala tuntee heidät. Siksi on hyvä ikään kuin lyöttäytyä uskon henkisten ihmisten joukkoon. Amen. Koska he ovat kuitenkin niitä, jotka ovat voittajia. Ei ne, jotka puhuvat pessimistisesti ja tappiollisesti mitään muita. Vaan ne, jotka uskaltavat heittäytyä ja sanoa jopa jollekin ihmiselle, käy katsomassa, näkyykö mitään, se mahdollisesti tulee takaisin ja sanota, ei kuule yhtään mitään. Mutta älä hermostu, se on kämmenen kokoinen pilvi, halleluja! Se vain nousee.
Sillä on kyky pyhän hengen kautta tulla myrsky tuuleksi. Taivas tulee mustaksi ja se sataa. Halleluja. Se sataa sinun sieluusi, se sataa sinun henkeesi, se sataa sinun elämääsi, sinun lastesi elämään, sinun perheesi elämään. Se vain sataa. Jumalan siunaus on tällaista. Aivan niin kuin Joosua sanoi aikoinaan, kun hän johti Israelin kansaa Kanaanin maan sisälle luvattuun maahan. Hän sanoi, mutta minä ja minun perheeni, me palvelemme Jumalaa. Mikä haaste omille lapsille, mikä haaste sen ajan perheille. Mutta minä ja minun perheeni, me palvelemme Jumalaa. Halleluja. Siellä oli joku kuullut Jumalasta jotain. Ja hän tohti sanoa sen toisillekin, mutta minun perheeni. Sinunkin kannattaa tällä tavalla heittäytyä Jumalan varaan ja nähdä, sinun perheesi on Jumalalle kuuluvaa omaisuutta, ei perkeleelle ja tälle maailmalle. Se kannattaa tehdä näin. Heittäytyä ja tuoda lapset Jumalan käsiin, lasten lapset, ja nauttia siitä, että minä ja minun perheeni, halleluja, kiitos Jumalalle. Kiitos Jumalalle hänen voimastaan. Ja tulihan se hetki, kun tämä palvelija tuli takaisin ja se jokin oli kämmenen kokoinen siellä. Ja tästä alkakoon tämän illan saarnan jatko sitten. Paavalilla muuten oli mielenkiintoinen näköala, jos luemme roomalaiskirjettä sen 15 lukua. Niin löydämme tällaiset merkilliset sanat Paavalilta. Ensinnäkin hän puhuu tässä 15. luvun 18 ja 19 jakeessa meille hyvin rohkaisevaa näköalaa, johon meidän pitäisi tarttua. Sillä minä en rohkene puhua mistään muusta kuin siitä, mitä Kristus saattaakseen pakanat kuuliaisiksi on minun kauttani vaikuttanut sanalla ja teolla. Tunnustekojen ja ihmeiden voimalla, pyhän hengen voimalla, niin että minä Jerusalemista ja sen ympäristöstä alkaen Illyrikooniin saakka olen suorittanut Kristuksen evankeliumin julistamisen. Siinä hän antaisi sellaisen näköalan meille, mitä me olemme huomanneet uudella Kinealla tarvinneemme. Hän on ollut Jumala, joka on vahvistanut sanaa. Tunnusteoilla, ihmeillä, pyhän hengen voimalla. Ja hän on jopa poiminut Papua Uuden-Guinean kansasta ihmisiä yksitellen meidän seurakuntiimme, niin että meidän seurakunnissamme on ollut tuomareista kansanedustajiin asti, jopa pääministeri ja ministeri tälläkin hetkellä olevassa hallituksessa, joka tuli uskoon erässä minun kokouksessa. Kiitos Jumalalle siitä, että Jumala poimi yksitellen tällaisia henkilöitä. Henkilöitä, joilla oli paljon enemmän tämän ajan ymmärrystä kuin minulla on. Heistä tuli minulle apuja, jota minä tarvitsin. Kiitos Jumalalle. Ja Paavali sanoo tuossa, että hän pystyi suorittamaan evankeliumin julistamisen ja viemään sen siltä osin täydellisesti päätökseen, koska Jumalan tunnusteot, ihmeet, voima ilmeni hänen julistuksessaan. Ja sen myötä. Aivan niin kuin Filippus, joka lähti pakoon tuota tilannetta, mikä tuli Jerusalemin osaksi, kun se joutui seurakuntavainon kohteeksi. Mutta hän meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi Kristusta aivan samalla tavalla kuin Paavali tässä sanoo. Hän saarnasi Kristusta evankeliumia ja vei sen voittoisesti eteenpäin. Filippus koki samalla tavalla. Kerta kaikkia saarnatessaan Kristuksen koko täyteyttä ja voimaa. Ristin työn mahtia. Siellä ihmeet ja tunnusteot olivat sen takana ikään kuin edes auttamassa tätä uuden seurakunnan syntymistä, halleluja, ihmisten uskoon tulemista. Pyhä henki auttoi voimateoilla, ihmeillä, tunnuksilla, merkeillä. Edelleenkin Jumala tekee tätä. Edelleen. Hän ei ole yhtään muuttanut omia ajatuksiaan meihin nähden. Hän on edelleenkin Jumala, joka rakastaa tehdä ihmeitä. On kuka valtava asia. Mä haluan muistella jotakin vanhaa asiaa, vaikka haluan kertoa teille ihan tuoreitakin. Niin minulla oli mielenkiintoinen yksi sunnuntai-kokous kerran Papua-Uudella Guinealla. Siihen meidän rukoushuoneeseemme käveli Papua-Uuden Guinean olosuhteissa erittäin tyylikäs mies.
tyylikkään vaimonsa kanssa. Mä huomasin heti, että kumpikaan ei ole tästä vuoristosta olevaa heimoa. Kumpikin on rannikkolaisia. Ja yhtäkkiä siinä sitten kokouksen aikana, niin tiedon sanat tulivat minulle tälle miehelle, josta en mitään tiennyt, kuka on henkilö, jolle puhun. Ja sanoin, sanoin ihan yksinkertaisesti, tänä päivänä sinä ja sinun vaimosi pelastutte. Tänään on se päivä, kun sinä nouset sieltä ylös ja kävelet tätä käytävää tänne ja minä rukoilen sinun puolesta ja sinä saat syntisi anteeksi niin kuin sinun vaimosi ja teistä tulee todistajia Jeesuksesta Kristuksesta. Tiedättekö, siinä seurakunnassa ihmiset kääntyi kaikki katsomaan, kun jos jotakin sormella viisataan, niin ainahan se joku katsotaan, mihin se osuu. Ja kaikki oli aivan jännittyneen näköisenä ja minä en tiennyt, kenelle minä oikein puhun. En minä henkilöä tuntunut, koska olin ensimmäistä kertaa kirkossa. Mutta siinä hetkessä, sitten kun otimme tämän syntisen rukouksen rukoilleet, he nousivat ylös ja tulivat. Antoivat elämänsä Jeesukselle. Tanna Kuri, hän oli käräjätuomari ja hänen vaimonsa oli Mendin tuon provinssin sairaalan sairaanhoitaja. Tuomari tuli, hän kohtasi armahtajansa. Tästä Tanna Kurista tuli henkilö, joka on tuonne Mädängin seutuville perustanut ainakin 18 seurakuntaa. Hänestä tuli mies, jonka todistus eli Mendin kaupungissa. Hän oli mukana, kun minä olin toreilla katujen varsissa julistamassa evankeliumia. Tanna Kuri oli siellä mukana. Ja monet muut suuret valtion virkamiehet. Mutta sitten tuli päivä, hän soitti minulle ja sanoi heikolla äänellä, Jorma, minä olen sairaalassa. Ne kivittivät minut. Minä olen sairaalassa. Mutta Jorma, kun minä tästä selviän, minä palaan takaisin. Minä olen lukenut ja kuullut sinun saarnasi, kun sinä sanoit. Älä pidä elämääsi itsellesi minkään arvoisena. Näinhän Paavali sanoi. Jorma, kyllä minä tästä selviän, mutta muista minua rukouksin. Minut on kivitetty ja minä olen huonossa kunnossa täällä sairaalassa. Hän on selviytynyt, vaikka siitä jäi vammoja häneen. Ei ole kauan, kun minä tapasin hänet. Mutta edelleenkin todistusvoima Kristuksesta oli hänessä. Olen huomannut, että meistä ihmisistä, meistä voi lähteä jotakin toisiin ihmisiin, joka edes auttaa sinun elämää niissä taisteluissa, sielujen voittamisessa, missä sinä nyt olet. Me pystymme auttamaan toinen toista. Ja meidän tulisi tehdä tätä, olla toisillemme avuksi. Sillä evankeliumi tarvitsee joukkuehenkiä. Tämä ei ole yksin sooloilua vaan. Tässä tarvitaan joukkuehenkiä. Sillä Jumala haluaa koota meidät niin kuin kana kokoaa poikasensa siipiensä alle. Aivan samalla tavalla Jumala haluaa koota meidät yhteen siipiensä alle. Ja voidella meidät pyhällä hengellä palvelemaan häntä hänen kaikkein pyhimmässään sillä mahdilla ja voimalla, joka hänessä on. Koska hän sanoi, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Mitä me pelkäämme? Mitä tämä maailma odottaa meiltä? Jumalan lasten ilmestymissä, joilla on voimansa Jumalassa, jotka käyvät voimasta voimaan, uskosta uskoon, jotka tuntevat kirkkauden Herran, joka ilmestyi Abrahamille kutsuen hänet Kaldean Uurista lähtemään valloitusmatkalle tietämättä, minne hän tulee. Edelleenkin tämä Jumala on. Hän edelleenkin on. Ja olen aivan varma siitä, että hän haluaa voidella sinut ja minut palvelemaan häntä. Antamaan jotain meille, joka on inhimillistä kättä paljon pitempi.
Hän haluaa uskoa meille itsensä uudelleen. Jeesus Kristus haluaa ilmestyä meissä. Hän haluaa tehdä tyhjäksi perkeleen tekoja meidän elämämme kautta. Pitäkäämme Kristuksen työ hänen ristinsä kunniassa. Nähkäämme, mitä taivas todella tarjoaa meille. Hän tarjoaa elämänsä parasta voimaa. Jeesuksen oma läsnäoloa sydänmaailmaan. Halleluja. Hän haluaa sitä. Paavali tiesi evankeliumin salaisuutta ja voimaa. Hän teki sitä. Mutta sitten on mielenkiintoinen paikka, jonka luen vieläkin Paavalista. Ja se löytyy täältä roomalaiskirjeestä sekin. Ja se on luettavissa tässä samassa luvussa, 15. luku, jakeesta 23. Kuuntelehan, mitä Paavali sanoo. Hän sanoo näin. Mutta koska minulla nyt ei enää ole tilaa näissä paikkakunnissa, kun jo monta vuotta olen halunnut tulla teidän tykönne, niin minä jos milloin Hispaniaan matkustan, tulen luoksenne, sillä minä toivon sieltä kautta matkustaessani näkeväni teidät ja teidän avullanne pääseväni sinne, kunhan ensin olen vähän saanut iloita teidän seurastanne. Jään tähän jakeeseen pieneksi hetkeksi. Eikö ole mielenkiintoinen? Paavalilla oli tullut jonkunlainen tilan ahtaus. Siellä oli tullut toisiakin julistajia. Siellä oli muitakin evankeliumin eteenpäin viejiä. Ja Paavali koki, että hän on jollakin tavalla ikään kuin ahtaassa tilassa. Ja hänen ikään kuin oma sydämensä tila nousi esille näin. Minä lähden Espanjaan. Minä lähden Espanjaan. Hän ajatteli menevänsä pitemmälle. Me tiedämme, että Paavali ei koskaan tullut Espanjaan. Mutta hänen sydämessään oli tuollainen eteenpäin pyrkivä näköala. Minä lähden Hispaniaan. Minä lähden sinne. Mutta ensin hän päätti, että hän tulee näiden uskovien luokse. Hän halusi ikään kuin kerätä itselleen voimaa hänen uskon veljistään ja sisaristaan. Hän halusi ikään kuin heistä saada kaikkia sitä taivaan läheisyyttä. Hän halusi kokea sen, että hänet on siunattu. Hänet on eroitettu uudelleen tekemään tätä palveluksen työtä. Hän halusi olla heidän kanssaan. Jumala, antakoon meille ystäviä, joiden kanssa viemme tätä evankeliumia eteenpäin. Älä ajattele, että sinä yksin olet se tekijä. Sinä vain et ole. Enkä minäkään. Me kaikki tarvitsemme toinen toistamme tämän työn loppuun saattamiseen. Kiitos Jumalalle siitä. Sitten hän jatkaa tällä tavalla. Hänhän oli tuomassa jotakin avustusta Jerusalemiin, viemään pyhille avustusta, sillä Makedonia ja Akaliot halunneet kerätä yhteisen lahjan niille Jerusalemin pyhille, jotka olivat köyhyydessä. Ajattele, minkälainen sanonta tässä on. Jerusalemin pyhille, jotka olivat köyhyydessä. Makedoniasta oli päätetty lähettää pieni avustuserä. Aivan oikein. Näinhän se on aivan oikein ollutkin. Niin he ovat halunneet ja ovat senkin heille velkaa, sillä jos pakanat ovat tulleet osalliseksi heidän hengellisestä aarteistaan, niin he puolestaan ovat velvolliset auttamaan heitä maallisilla. Kun olen tehtäväni suorittanut ja heille tämän hedelmän perille vienyt, lähden teidän kauttanne Hispaniaan. Edelleenkin Paavalilla oli tällainen näköala. Hän lähtee Espanjaan. Vaikka tiedämme, niin kuin jo sanoin tuossa, että se ei koskaan toteutunut Paavalin kohdalla, vaan mihin hän päätyi? Vankilaan. Hän ei koskaan päätynyt Espanjaan. Ei millekään aurinkorannikolle. Ei mihinkään bikinien seuraan. Hän päätyi vankilaan. Sinne hän päätyi. Mutta tiedätkö, vankila oli merkillinen paikka miehelle, jota ei kiinnostanut oma elämä millään tavalla. Siellä hän kirjoitti kirjeitä, joita me luemme suurella innolla nykyään. Siellä hän kirjoitti mitä valtavimmat näköalat Jumalasta ja Jumalan tahdosta, seurakunnista, seurakunnan elämästä,
Pyhän Hengen voimasta. Hänhän kirjoitti kirjeitä. Hänen kirjeitään esimerkiksi korintolaiskirje armolahjoista, Pyhän Hengen voimasta, rakkaudesta, käsittämättömiä kirjeitä. Hänen seurusteluyhteytensä oli saumatonta Jeesuksen kanssa. Jeesus, joka ilmestyi hänelle aika ajoittain. Ajatteletko sinä, että Jeesus on muuttunut? Ei, hebrealaiskirjassa sanotaan, että hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Edelleenkin hän pystyy ilmestymään ja puhumaan meille henkilökohtaisesti. Ei ole kysymys, että sinä ajattelet vain, että joku enkeli vierailisi, pikku asia. Niitä pyörii muutenkin ympärillä. Mutta, että Kristus henkensä kautta tulee ja temppelissään puhuu tahtonsa ja tekemisensä. Se on jotain aivan erikoista. Ja silloin sinun henkesi saa Jumalalta sanomattomia sanomia, jotka vain henki pystyy analysoimaan sinussa, mitä Jumala haluaa minun tekevän. Näitä sanoja ei monestikaan saarnaajat pysty enää sanomaan, koska heillä ei ole yksilöllistä kykyä antaa noita sanoja sinulle. Niitä eivät edes ole ne lukemattomat määrät profeetioita, joita olet kuullut ja tiedon sanoja. Nekään eivät pysty siihen niin hyvin kuin se, että sinun sisällesi tulee tuohon sinun koodattuun henkeen Pyhässä Hengessä sanoja, jotka sinun henkesi ymmärtää. Ja sinä tiedät, tee näin. Käänny tuohon suuntaan. Tee tämä tehtävä, tuo asia. Jätkä aina täysin ymmärrä ollenkaan, miksi se menee näin. Ei Paavalikaan ajatellessa, että hän lähtee Espanjaan. Ei hän ajatellut, että tässä vankilan ovet ovat selkosen selällään ja hänet tyrketään sinne sisälle vuosikausiksi ja lopuksi mestataan. Montako kertaa hän oli tällaisissa vankilatilanteissa? Monta kertaa. Tässä on vain kuvaus meille, että meidän ei tulisi pitää omaa elämäämme kovinkaan arvokkaana, koska Jumala arvostaa sen eri tavalla. Meidän tulisi olla valmiit kuolemaan Jeesuksen tähden. Meidän tulisi olla valmiit kuolemaan hänen tähdensä. Ja se olisi hyvä silloin, että minun sydämeni tila on oikea. Ajattele sitä, mitä René sanoi. Viimeinen pasuna voi soida minä aikana tahansa. Olisi hyvä, kun se tapahtuisi nyt. Alvoi! Minulla ei ole mitään menetettävää. Onko sinulla jotain, mitä ajattelet, että on jäämässä tänne, että sen verran jäi omaisuutta uskomattomien omaisten tapeltavaksi, kun en uhrannut sitä Herralle ajoissa? Eikä se harmita olla iankaikkisuudessa, että siellä ne ruokottamat nyt jakaa sen omaisuuden väärin näin. Olisin käyttänyt sen Jumalan valtakunnan hyväksi, mutta kun sitä ei tullut vain tehtyä. Kun piti olla vähän niin kuin minun isäkin sanoi, vaikka hän oli uskossa 10 vuosia, niin hän sanoi, että varmuuden vuoksi. Piti jättää jotain tilille, varmuuden vuoksi. Niin sanoin isälle, että meidän varmuusvarastomme on Jumala loppumattomine aarteineen. No niin, sitten minä otan tästä, niin kuin sanoin, tämä on hajallinen saarna hivenen, mutta minä otan erään kohdan, josta haluan teille puhua muutaman minuutin, ja minusta tuntuu, että sitten minä lopetan. Otan Jobin kirjasta, mitä Jumala on Jobin kirjasta minulle puhunut. Jobin kirjan 29. luku. Jakeesta 19, jakeeseen 25. Te olette kuulleet ne joskus minun saarnoissani, ne ovat vilahtaneet nämä ajatukset. Mutta tänä päivänä jostain syystä Jumala tuli tarkentamaan minulle erilaisten ikään kuin symbolien kautta asioita, jotka minä aloin ymmärtämään ja oivaltamaan. Ja jotain yritin kirjoittaa, kuulkaa, tänä päivänä siinä tähän minun raamuttuuni. Että tämä ei nyt kovin vanhaa sillä tavalla ole. Tämä on ehkä runollistakin asiaa, mutta näin Jumala minulle jotain puhui tästä paikasta. Ja luen tämän teille 29. luku 19. jae jakeeseen 25. Onhan juureni vedelle avoinna
ja kaste yöpyy minun oksillani. Kunniaani uudistuu alati ja jouseni nuortuu minun kädessäni. He kuuntelivat minua ja odottivat, olivat vaiti ja vartoivat neuvoani. Puhuttuani eivät he enää sanaa sanoneet, vihmana vuoti puheeni heihin. He odottivat minua niin kuin sadetta ja avasivat suunsa niin kuin kevät kuurolle. Minä hymyilin heille, kun he olivat toivottomat, ja minun kasvojeni loistaessa eivät he synkiksi jääneet. Jos suvaitsin tulla heidän luokseen, niin minä istuin ylillä niin kuin kuningas sotajoukkonsa keskellä, niin kuin se, joka murheellista lohduttaa. Yhtäkkiä Jumala puhui minulle, kun minä luin tätä. Mä oon lukenut tämän monta kertaa. Jumala puhui sillä pehmeällä tavalla minun henkeen ja sanoi näitä ajatuksia. Yön kaste on minun läsnäolo, Jorma, sinun hengessä. Yön kaste on minun henkeni läsnäolo, Jorma, sinun hengessä. Harvat Jobin kirjasta löytyvät muuta kuin niin sanottua Jobin postia. Ja sitten minä yhtäkkiä aloin huomaamaan, oma henkeni ikään kuin alkoi liikkumaan minussa. Ja tuli tällaisia näköaloja, jotka kirjoitin. Olen useasti ihaillut kesäaamuja, sen kauneutta, sen kastepisaroita lehtien päällä, pisaroita korsissa, jotka ovat kimaltaneet kuin jalokivet nousevan auringon loisteessa. Yhtäkkiä minä huomasin, että Jumala haluaa inspiroida henkeä. Haluaa inspiroida ja koskettaa hengen sisäisintä aluetta ja puhua minun henkeeni toivon ja kirkkauden ja rakkauden sanoja. Tällaisilla ikään kuin maalauksillisella näköalalla Jumala puhui. Ja jatkoi, minä luen tämän kaiken. Jobin elämä oli Jumalassa tällainen. Jumalan siunaus yöpyi hänen elämässänsä. Hän oli valmistautunut päivään. Uskon juuret olivat Jumalan lähteessä. Uskon juuret olivat Jumalan lähteessä. Minun juureni ovat lähteessä, vedessä. Minun elämäni ammentaa voimaa iankaikkisuudesta, hallelujaa. Minä tunsin, kuinka minä elin. Minä elin, minä hengitin. Ja yhtäkkiä, kun me yhdessä rukoilimme siinä, minusta tuntui. Minä sanoinkin Eilalle siinä rukouksessa, nyt jos minä olisin toivon illassa, nyt. Minulla olisi se kaikki jumalallinen mahti käytössä, mitä hän minulle antaa paraa aikaa. Se tuntui, kun me ylistimme ja kiitimme Herraa. Se oli kuin meidän olohuoneemme olisi ollut täynnä jumalallista sinfoniaa, kuin musiikkia, joka kaikui meissä. Jumalan maailma säkennyi meidän keskellämme. Nämä sanat syntyivät. Jumalan ääni kuului sydämiimme. Se oli jotain käsittämätöntä. Tämä päivä ikään kuin loi jotain aivan uutta sisäiseen maailmaan. Sen tähden tämä saarna on jollakin tavalla tällainen hivenen poukkoileva. Mutta kun minä ajattelin, onhan juureni vedelle avoinna. Minä huomasin, Jeesus, uudessakin syntymisessä minun hengelliset juureni ovat jo sinussa, halleluja! Minä tiedostin sen. Minä halusin tuntea sitä. Minä idin sitä itseeni. Minä nautin siitä. Sinä olet aivan samassa paikassa. Ihan samalla tavalla sinun hengelliset juuret ovat rakkauden Kristuksessa. Ne ovat siinä elämän lähteen sisimmässä osassa. Sinä voit ammentaa tuosta loppumattomasta lähteestä sen elämäsi janon tyydyttämiseksi. Sinä voit. Ja sieltä tulee näköalaa, aivan niin kuin minulle tuli. Ja sitten, psalmista 87 nousee nyt mieleeni, jae 7.
Minun lähteeni, kaikki minun lähteeni ovat sinussa. Jumala Adonai, kaikki minun lähteeni ovat sinussa. Annetaan sen virrata meissä. Annetaan se mahdollisuus Pyhälle Hengelle, että pystymme säilyttämään hengen yhteyden, Kristuksen olemuksen itsessämme. Meillä on Jumalassa kyky säilyttää. Ja meidän sisäinen tuntemisemme Kristukseen uudistuu. Jatketaan toivossa tätä toisen kerran. Aamen. Loppuunsa, mutta on se hyvä, että tuolla toivossa on kokouksia. Minä lupaan jatkaa tästä saarnasta, koska minä en päässyt näymään alkua pitemmälle. Sen minä arvasin, että näin minulle käy. Mutta kiitos Herralle siitä. Ja kun en tiedä yhtään, missä kello on omassa kädessä, se on vähän niin kuin sillä Papua Uudenkinnan pastorilla, pastori Samuelilla, kun hän katsoi meillä kun näitä kelloja, niin sitten hänelle minä olin antanut kello, niin hän sanoi, Jorma, tämä on vain meillä koriste, ei sillä muuta virkaa ole. Tämä on vain koriste. It's a decoration. Koriste. Kiitos Jumala. Kiitos siitä, että tänä iltana sinä olet täällä. Kiitos siitä, että olette tulleet tänne tänään parantumaan, mutta ennen kaikkea kohtaamaan Jeesuksen. Siinä voimassa, millä hän haluaa sinua kohdata, ei ole enää minun määriteltävissä. Sen määrittelijä on Jumala, en minä. Hän haluaa olla sinulle se parantaja. Olen kuullut täältä hyviä uutisia tämän viikon aikana, eilen illasta, kuinka täällä oli siunattu ja voideltu ilta, voimakas ilta. Kiitos Jumalalle siitä, että täällä on ollut Jumalan palvelijoita. Päiväkokouksia, Raamattu tunneista olen kuullut hyviä uutisia. Kiitos Jumalalle! Ja minä ajattelin ja sanoinkin itselle, että onpa vaikea muuten lähteä hivenen tähän iltaan, koska täällä on ollut sellaisia veljiä ja sisaria, joilla on ollut sana Herralta ikään kuin tuomaan siihen samppanjapulloon korkkia. Niin miten minä selviän, Herra, tästä, kun se vuohuu yli? En mä voi korkkia panna siihen, vaan mitä sinä voit antaa Jumala tähän tilaisuuteen? Tämän Jumala antoi minulle. Mutta sinulle hän haluaa antaa terveyttä, parantumista, uudistumista Pyhässä Hengessä, kykyjä Jumalassa kuulla Jumalan ääni. Hän haluaa antaa sitä. Tätä me pystymme rukouksen kautta siunaamaan toisten ihmisten elämää. Siihen meillä on Jumalan pojan antama valtuus ja oikeus siunata ihmisiä, kokemaan Jumalaa kaikilla hengen alueilla ja aisteilla. Tuntemaan hänen hyvyyttä, nauttimaan siitä, että hei, mä oon armosta pelastettu. Nauttimaan armon voimasta. Ja ajattelemaan tällä tavalla ihan rohkeasti, niin kuin Raamattu sanoo, hän kruunaa meidät armolla ja laureudella. Sitä kruunua minä haluan jo pitää päässä nyt. Vaikka René sanoikin hienosti, että se ruunu odottaa tuolla niin sanottuna, mutta tätä kruunua minä haluan ikään kuin tietoisesti pitää yllä, niin hän on kruunannut minun elämän armollaan ja laupeudellaan. Halleluja. Nostaan ylös yhdessä. Halleluja. Kutka olivat tänä päivänä täällä palvelemassa jollakin tavalla sanassa, nostakaapa kätenne ylös, kutka olitte täällä sanaa palvelemassa, sanaa jakamassa, yksi käsi, kaksi kättä, onko täällä muita käsiä? Siellä on Renen käsi, sinulle minä annan vapaa ilman tuota nyt tässä. On mulla ollut tapana, että minä pyydän joukkuetovereita rukoilemaan kanssa, niin minä sanoinkin sen tuota, niin tänne, täällä on Matti veljemme on täällä ja teitä siellä, jotka olitte tänään ja jotka olette olleet edellisenä päivänä, tuu vaan tänne. Sitten kun näitä ihmisiä tulee tänne esille, siunataan heitä. Annetaan Jumalan hengen ikään kuin aallon tavoin tavoittaa heidät.
Avatkaa te, jotka olette tänä iltana täällä, kaikki ne elämän luukut auki. Antaa tapahtua sellainen, että kaikki noki kaikista piipuista pois. Niin, että kaikki nuo elämän urkuputket ovat puhdistettu ja ne ovat auki. Ja tuo jumalallinen siunaus virtaa sinuun niin kuin loppumaton sade. Että se yöpyy sinun henkesi oksilla, viihtyy sinun seurassaan. Onko täällä ketään, joka ei ole uskossa, joka haluaisi antaa elämänsä Jeesukselle tätä? Hyvää yötä vaan. No niin, minä ajattelin, että saa mennä jättää, niin sillä minä olin näin kohtelias. Onko täällä joku, joka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle? Ihan reilusti, jos sinä et oikein varma, että mitenkäpäin ne minun sukset ja sauvat menee tässä Kristuselämässä, et tiedä sitä, niin sinä voit tulla tänne tai nostaa heti reilusti käden siellä, että minulla on pikkusen sukset ristissä, niin tänä iltana, nehän on oikein kun on ristissä, niin sinä pääset koko mies ristin juurelle ja Herran yhteyteen. Onko täällä joku, joka haluaa tänään tehdä elämänsä suurimman ratkaisun? Sitten te muut, ennen kuin te kaikki tänne törmäätte, niin haluan aloittaa sellaisella alkurukouksella, että sinä heti pääset mukaan itse siihen. Jos sinun puolesta on eilen jo monta kertaa rukoiltu, niin se tuntuisi jo epäuskoiselta, että edelleenkin pitäisi rukoilla. Uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Näin se on. Aivan yksinkertaista. Uskokaa saaneenne, se on teille tuleva. Se on vähän nyt samanlainen kuin minä sanon tälle minun vaimolleni. Voitko tulla tänne nyt? Voitko tulla tänne? Uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Se on ihan tällainen asia. Näin se tulee. Loppujen lopuksi tässä on eräs hieno näköala. Uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Aivan niin kuin Eila käveli minun luokseni tähän, aivan samalla tavalla. Jumala haluaa tuoda sinun elämään sen, mitä sinä uskossa tarvitset ja rukoilet. Onko se mitä tahansa? Eikö se hieno asia? Kiitos Jumala. Sitä joutuu kaikkiin tällaisiinkin paikkoihin, kulku rakas. Aamen. Ei, minnekään, sehän, uskokaa saaneen, niin se on teille tuleva. Ja sehän nyt voi minnekään lähteä, mä oon saanut nyt, sä oot siinä, älä lähde, minnekään, tämä on semmoinen esihuollinen asia. Kiitos Herra. Jossakin määrin tässä uskon elämässä täytyy olla sellaista elämän läheistä, jonka voi ikään kuin esitellä, tällä tavalla sinä pystyt omistamaan jotain. Ja nyt me rukoilemme, pane kätesi sinne, missä se huono kohta tuntuu muutenkin elämään. Sanoudu irti elämäsi, en ainoastaan että sairauksista, vaan sanoudu irti elämän ongelmista, joita sinulla on. Niitä sisäisiä taisteluita, pyrin niistä tänä iltana eroon kokonaan. Sanoudu irti niistä, niin kuin sanoudut sairauksistasi, sanon niitä, minä en hyväksy teitä matkaan. En sinua taloudellinen epätoivo. En sinua kurjat elämän olosuhteet, en niitä, jotka rassaavat elämääni niitä asioita. Mä vaan hyväksyn enää niitä jatkuvasti olemaan minun mukana, niin kuin riippakivi, joka koko ajan viemässä tätä elämän purtta ikään kuin syvemmälle vai väärään veteen. Kiitos Jeesus tästä hyvästä illasta, jossa olemme olleet. Kiitos siitä, että sinä tunnet tässä huoneessa jokaisen meistä. Tiedät, Herra, millaisia haasteita meidän elämämme pitää sisällään. Herra, sinä näet meidät monella tapaa puutteellisina ihmisinä, joilla on sairauksia, on kipuja, on elämän paineita, on asioita, joita emme uskalla edes toisillemme sanoa, mutta tässä, Herra, haluamme sydämemme avata sinulle ja sinä tunnet siellä olevat tilanteet. Herra, haluamme sanoa, ota pois minusta niitä helmasyntejä, elämän alueita, jotka eivät kuulu sinun seuraajiesi elämään. Kiitos Jeesus, että sinä vapautat minut sinun
vapauteesi. Viet, Herra, minut voitolle itsessäsi. Kiitos siitä, että saan tänä iltana lähteä täältä voittajana, parantuneena, terveenä. Ennen kaikkea, Herra, sinun omaisuutena, jota sinä hellien suorastaan hoidat. Kiitos, että hoidat minua tänä iltana Pyhän Hengen kautta. Kiitos, että tuet minun matkaani ja valmistat minun elämäni. Kiitos, Jeesus, siitä, että sinä annat elämän sanoja tänä iltana palvelijoittesi kautta, kun ihmiset tänne esille tulevat. Jeesuksen nimessä. Muuten, veljeni, siinä sinä, jolla on silmälasit ja sininen paita, juuri sinä. Jumala on terveys ja parantaja, hän on bonka. Hän on apu juuri sinun kohdallesi tänään, ja sinuna minä sanoisin näin, niille asioille, jotka ovat kuin taistelukenttä sinun elämässä. Minä jätän nämä asiat, mutta taistelussa Kristuksen kanssa olen edelleenkin. Sillä lailla. Tuliko se kotipesään? Se tuli, aivan oikein. Niin se pitää olla. Näin se pitää olla. Ja sinä, veljeni, siinä se valkoinen paita päällä, sinä puhut hyvää englantiakin vielä. Sinun pitäisi päästä siitä sisäisestä tilanteesta vapaaksi. Nyt minä sen sanon yleisesti, koska Jumala haluaa sinut vain vapauttaa palvelemaan itseänsä. Se on tänä iltana, että hän haluaa eroittaa sinut takaisin tehtäviin, jotka sinulla ovat olleet, mutta jotka ovat olleet kuin tuollaisessa kesantotilassa jo monta vuotta. Se kesantoaika päättyköön tänään. Amen. Halleluja. Halleluja. Kuinka moni kaipaa Pyhällä Hengellä täyttymistä tänä iltana? Hieno asia. Minäkin olen täällä. Ihan kiitos Jumalalle. Oh, halleluja! Kiitos Jumalalle siitä, että meillä on tällainen jano olemassa. Pitorkiala haderos hinnailaki hotevaljet roklamansa vaki. Veljeni, sinä, sinä ruutupaikainen veli, sinä. Jumala haluaa antaa sinuun sitä uutta näköalaa, joka sinulla on ollut, mutta joka on sinulta kateissa. Se tulee sinulle uudelleen, kun istuisit sen moottoripyöräsi päällä ja antaisit ikään kuin ranteen kääntyä ja tunnet, että sisäinen voima minussa vie minua eteenpäin. Se on sinulle tuttu tunne, mutta tämä tulee sinun henkeesi ja sinä olet kuin toinen kaveri, joka lähdet täältä. Sinun edessäsi on uutta näköalaa. Nyt! Tänne voi jo tulla tämän aikana, kun minä puhun näille muutamia tiedon sanoja. Sinä, joka kaipaa tulla tänne, että me rukoilemme. Ja te, veljet, sitten, jotka olette rukouspalveluissa, Juhani ja kaikki sieltä, ei kannata katsoa itseensä, että ollaan liian pieniä. Totta kaikki melkein kooltanne isompia kuin minä. Halleluja. Veljeni Matti, jos sinäkin tulet, se on vapaaehtoista kuitenkin. Renelle tuota, niin tämä ei ole tänä iltana susittaa. Halleluja. Tulta ihan tähän eteen niin lähelle kuin vain pääsette näin. Ja semmoinen yksi lähelle toinen toistanne. Kiitos Herralle. Kiitos Herra. Halleluja. Ei muuta kuin rukoilette siitä. Voisiko tänne tulla joku rukousavustajaksi jonkun taakse, sillä täällä varmasti tapahtuu sellaisia maahan kaatumisia niin, että kannattaa olla varovainen. Sinut minä kutsuin, tule tähän näin. Mä haluan rukoilla sinun puolesta ensimmäistä. Voi sinä vasemmassa rauhassa. Mä otan tämän laikkeen.